No niin, terve. Kokeilepas tehdä tämmönen voice-over-video tuosta Pressuholli-projektista, mikä mulla oli 2022 kesällä. Mukava katsella tämmöisiä kesäisiä kuvia samalla, kun tuo talvi alkaa painaa pian. Eli siinähän kävi tuossa silleen, että yhtenä iltana huutokaupat.comia tuli sellailtua ja siellä törmäsin tämmöiseen 13-metrisen pressuhalliin. Ja pakkohan sitä oli ruveta sitten sitä huuta. 601 euroa sille jähinto ja 149 euroa oli toimituskulut, että ei yhtä paha, 750 kotiin toimitettu. Ja tämän näköinen pakettihan sieltä sitten pihaan putkahti. Siinä oli omat riskinsä tässä, kun siinä kuvauksessakin oli, että tämä oli purkautunut tämä paketti sinne kaupan perävarastoon ja siellä lojunut, että siinä oli kyllä, että kaikki osat pitäisi olla tallessa ja otin sen riskin ja kyllä ne sitten paljastui, että kaikki osat tosissaan oli tallessa. Tämmönenhän se oli lähtötilanne. Siinä oli joskus isällä semmoinen kasvihuone, että siinä oli jonkunlaiset pohjat. Siinä oli sorroja tuolla pohjalla. Mutta siinä oli kasvanut jo vaikka minkälaista koivua ja mäntyä, että kyllähän sillä oli niitä juuriakin, niin kaivinkonehan siihen piti sitten ottaa paikalle ja taavetin perään iske peräkärri. Ja eihän siinä kun kuokalla kärri täytteen maita ja no ajettiin ne muat tuohon tien viereen täyttömuaksi. Tehtiin semmonen levike, semmonen pikkunen parkkipaikka. Oikein näppärä. Taavetti hoiti kyllä hommat erinomaisesti. Semmonenhan siitä sitten tuli, kaivurisen tasotteli ja pisti vähän hienompaa tavaraa pian. Siinä olisi nyt pohja tasoteltu ja siihen on hyvä ruveta perustusta laittamaan. Eihän siinä muuta kuin tuommoisia vanhoja sähköpylyjäpäitä kaivamaan tonne muan sisään sitten ja laserilla niitä suunnilleen suoraan siinä kateella. Ensin merkkasin tuon alueen tuommoisella merkkausspreillä ja sitten vaan lapiota heiluttamaan. Kyllä siinä oli oma kaivaminen tuohon, ettei ne saa suoraan laitettua. Tuohon oviaukon luokse on tosissaan tuonne maan sisään upotettu tuommoinen poikkipylyväs. Kulmarauvoilla ensin vejin sen noihin pitkittäisiin ja sitten porasin vielä poralla läpi ja laittoin sitä kierretangot vielä, että varmasti pysyy. Tuolla juontokouralla ja liinalla oli hyvä nostaa tuota koko pakettia aina ja vähän kaivaa maata alta ja mallata sitä siihen. Hieron niin sanotusti siihen paikalla. Ja eihän ne pylyvät tietenkään 13 metrisiä ollut, vaikka ne pitkiä olikin, niin näetteen tuommoiset lovet ja iskin siitäkin kierretangot läpi ja urtsia vaan reilusti väliin ja kiristin ne yhteen. Ja aika tukevan liitos niistä syntyi. Siinä on nyt se etumainen poikkipuu on peitetty sinne mua alle ja sitten on tätä vasemman puolestakin juoksua jo haavattu tuonne. Siitä jäänyt puolet, näin jää näkyviin sitten. Siinä ne nyt olisi molemmat pylyvät upotettuna muahan ja laserilla suunnilleen linjattu suoraan. Mulla oli tuommoista 100 kertaa 3/2 lehtikuusta, niin siitä tein sitten tuo alajuoksu. Tuossa pikkusen näkyy, miten tuo vasen pylyväs tuolle mutkittelua, mutta siinä sattuu, että samanlaisia mutkia oli niissä lauvoissakin, niin sehän oli kun tehty siihen. Tuossa näkyykin tuo hiase, mikä oli silloin 22 vuonna, niin oli kyllä mukava ja hyvä auto ajaa. Ehkä minä joku päivä, kyllä minusta vähän hiasemies tuli, kun tuolla ajelin. Mutta oli se kyllä janonen kaveri. Hän sai 50 olla koko ajan tankkoamassa, että pääsi paikasta A siirtymään tuossa paikkaan B. Mutta hyvin se meni tuo neliveto lumessakin. Takavetosena suottaisi aika heikko olla tuommoinen huono menemään. Ja siinäpä sitä sitten ihmeteltiin ja tutkittiin, että onko kaikki putket ja muut osat sitten mukaan. Ja aavistuksenhan siinä joutui sitten lapsityövoimaakin käyttämään. Sai itse toimia sitten työjohtajana.
Ja Fiatista oli kyllä iso apu noita kaaria pystyttäessä, että tuohon kun laittoi rukkipiikkeihin tuon kuormalavan, niin olipa hyvä siitä laitella noita yläosia sitten yhteen. Eri hyvä kuin keikkua jossain pitkillä korkeilla aatikkoilla. Siinäpä alkaa olemaan jo osat paikalla ja siinä tuli jo tyttärellekin vähän väsymystä. Pikku unet, niin jakso tuossa. Siinähän se olisi nyt sitten runkokasassa. Harmi, kun ei tullut sitä pressun virityksestä otettua mitään kuvia. 300 myös suotti se pressu siihen nujuttua pialle. Siinähän se nyt on nuttu piällä. Ja seuraavaksi sitä piti ruveta sähköjä tietysti suunnittelemaan. Onhan se pakko olla. Vaan kunnon valot ja sähköt tuommoisessa. Tuommoisella Fiskars 1-siipisellä auralla vetäisi ensin siihen maakaapelille urroa ja sitten ihan rautalapiolla syvensin sitä. Sen sai tuosta sähkökaapin kuppasta lähtemään. Niin oli aika helppo homma. Levitin tuohon nurmikolle tuommoista pressua ja ei muuta kuin lapioheilu. Jätin tuohon tuommoisen tötterön. Tuosta nousee se maakaapeli ylös, jos joskus tullut jotakin tuohon rakennettua, niin tuosta on helppo harottua siihen sähköt. Tuommoista keltaista suojaa laittoon siihen kaapelin ympärille. Siitä nousee sitten kaapeli tuohon seinälle. Tuohon tuli sitten pikkuinen semmoinen sähkökeskus. Joo, siinäpä on sitten valot jo asennettu. Piltimosta kävin 3 tuommoista, mitähän ne olisi maksanut, 3 tuommoista LED-valloa. Alle 40 ne oli kappale, 3 ja 40 väliin. Ne antoi aika hyvän semmoisen perusvalon jo tuohon halliin. Ja tuo ulkovalo kanssa löytyi Piltimosta. Sitten minä seuraavaksi rupesin takaseineen siihen tekemään. Siitä olisi saanut semmoisen ihan läpiajettava mallin. Eiku hetkinen, siinä oli umpinainen oli se takaseinä, kyllä. Eli oviaukko oli vaan toisessa päässä, niin minä tein siihen puusta sitten tuon takaseinän. Se jonkun verran tukevoitti nimittäin tuota hallia. Ja se on kyllä tosi näppärä kesällä, kun sopi tuon takalieppeen nostettua tuonne liinalla tuonne ylös ja mustekaloilla vielä virittää sen tuohon puukatokseen kiinni, niin siinä on kyllä hyvä puuhastella tuossa lipaa alla kaikkea. Esimerkiksi tuolla halakojalla tehdään noita puita, niin ei tuo pakokaasut ole tuolla. Se, että jos tekisi niitä tuolla hallin sisällä, niin siellähän pakokaasut pyörisi, mutta tuossa on tavallaan niin kuin ulkoilmassa sopi touhuta, mutta satteen suojassa. Ja sittenhän sitä jonkunlaista työpöytteä tietysti piti ruveta tuonne nurkkaan vientää. Minä sinne 2 noita ruuvipaaluja iskin tuonne muohan sisään ja niihin tuvin tuon pöydän tuon toisen sivuun. Siinäpä se on jo sitten viittavaille valaamis. Siinä on ulkona on liiketunnistimen takana se valo ja sitten sisälle laittoon kanssa saman liiketunnistimen taakse tuommoisen. Onkohan se 20 watin LED. Niin ei tarvii valoja napsutella sitten, jos vaikka aamulla lähtö töihin ja auto on tuossa hallin sisällä. Ja siinähän se on taavetti. Tästä hyvin näkyy, kun ei ole vielä romua täynnä tuo halli, että mitenkä hyvin taavettikin mahtuu sinne tuon perälevyn kanssa. Se on 4,5 metriä on leveä tuo halli ja tosissaan 13 metriä pitkä. Ja korkeutta en muista, mutta kyllä se tuosta oviaukusta hyvin mahtuu traktorilla sisään ajaa. Tuommoisen 25 metrin LED-nauhan taisi Valostorelta, kunhan minä tilasin. Vähän reilu 100 se maksoi ja antaa kyllä tosi hyvin valloa lisää tuohon halliin. Suosittelen kyllä kaikille LED-nauhaa. On edullista ja tehokasta valloa. Ja kyllä se tämmönenkin pressuhalli, niin yllättävän kestävä se on kyllä talvella. Tuossakin näkyy, niin jonkun verran on lunta. Ei ole kertaakaan ajettu ensinnäkään tuosta sivulta koko talvena lunta poikkeen.
Katolla on varmaan 40 senttiä tuossa lunta. Niin kyllä se kun tuo pystyseinä on ja välillä pieni lämmitintä tuolla piellä, niin se aina tuosta seinustalta se lumi sullaa ja jäätyy siihen, niin se ei paina ollenkaan sitä pystyseinää. Eri asia, jos se olisi semmoinen kuotuva seinä tavallaan muohan asti, niin siinähän käypi äkkiä sitten vähän niin kuin metsämanille kävi se hallin kanssa. Ja ne melkein itsestään tuolta katoltakin tullon nuo lumet, kun vähän aikaa pitää vaan lämmitintä päällä. Se kovallakin pakkasella sopi nollaan tuolta sisältä tällä lämmittimellä. Ensi talvi vähän jännittää, niin kuin sillä yhdelläkin videolla näkyy, niin varmaan sillä lumeen pudottimella vähän huolimattomasti otin niitä lumia, niin siinä on nyt pari reikkeä tuolla katossa. En ole niitä suonut aikaiseksi paikattua, että niistähän se saattaa helposti lähteä reppeämään. Mutta vaikka tuo kiinalainen halli on, niin kyllä yllättävän hyvin on nyt kolme talvea, kun se on kestänyt näitä. Ja oli toissa talvi, niin se oli kyllä tosi luminen talvi. Silloin oli sitä lunta. Tuo oli varmaan just tuo edellinen kuva sitä toissa talvelta. Niin on se hyvin kyllä kestänyt siihen näin. Ja tuo pressukin, niin se on yllättävän sitkeätä kyllä, että ei se lähde niinku reppeämään niinku joku paperi. Ja kyllähän siinä etenkin talvella niin eri mukava on roplata noita vehkeittäin kuin taivas alla. 750 euroa taitaa maksaa talon.comissa tuo varapressu tuohon, jos sinne vahinko käypi. Ja taisi olla tarjouksessa nyt talon.comissa 999 euroa. Ei ollut maksettu mainos, niin tuo koko halli. Jos edullista sääsuojaa ehti, niin kyllä voipi vakavasti harkita tuota. Siinä ei paha neliöhinta tule ennen. Ja sieltä kanavan videoltahan löytyy montakin videoa, missä touhuttaan tässä pressuhallissa, niin kahtokehan ihmeessä sieltä lisää. Kiva, jos jaksoit kahtoa tänne asti. Harmittaa, olisi pitänyt ottaa enemmänkin kuvia tässä pressuhallin pystytyksestä, mutta hankalapa niitä nyt ennen näin jälkikäteen ottaa. Mutta jos tämmöisen hallin pyödyttää hommaamaan, niin varautuu keväällä, että piäskyt tullo ja tekevät pesään sinne ja sonttivat joka paikka. Siinä on reaktorit ja työkalut ja kaikki sinne sonnassa sen jälkeen. Niin kannattaa keväällä pitää visusti ovet kiinni ja tukkia kaikki raat, että ne ei pääse vaan tuonne pesiin. Itellä oli ainakin yhtenä kesänä ihan kaaosta siellä, kun oli niitä poikasia ja ne oikeasti, kun ne sonti joka paikka. Eikä niitä nyt tietysti raskinnut sieltä uloskaan ennen heitte, kun kerkesivät jo poikaset tehdä. Laitetaan tähän loppuun nyt tämmönen kesäinen kuva vielä, kun ulkona pakkasta vähän ja talvi tekkö tulua, jos tämä yhtään lämmittää. Ja kiitos kovasti, jos jaksoitte tänne asti kahtoa. Ja en tiedä, tienkö sitten samanlaisen tuosta tukkivannesahan ja sen katoksen rakentamisesta. Siitä olisi kanssa vähän nyt kuvia. Olisi se mukava muisto ainakin itselle. Ja jos näitä nyt joku vaikka erehtyy kahtomaan. Pistäkäähän peukkua ylös tai alas, miltä tuntuu. Ja tilatkee kanava, jos ette ole vielä tilannut. Olisin erittäin kiitollinen ja iso kiitos oikeasti kaikille tilloille. Laitetaan tähän videon loppuun tämmönen kuva-arvotus vielä. Kuka tietää, mistä on tämä kuva otettu? Kun törmäsin tähän, kun etin näitä pressuhallin kuvia, kun käyttiin kesäloman reissulla siinä pressuhallin pystytyksen lomassa, niin pistäkäähän, mistä tämä kuva on otettu. Siinä on mestari itse. Hieno tuommoinen marmoripatsas, vai mikä tuo. Hyvä, eipä mitään. Jatketaan tästä tuossa ja katsellaan sitten seuraavassa videossa, mitä sitä tuossa on keksitty. Ei muuta kuin näkee.